Taikametsässä vallitsi jännittynyt hiljaisuus. Kaikki eläimet, puut ja kukat melkein pidättivät henkeään. Kun joku ylipäänsä uskalsi sanoa jotain, hän vain kuiskasi hiljaa. Milloin se tapahtuu? Piipitti hiiri vielä pelokkaampana kuin ennen. Shh, komensi vanha puu. Menekö katsomaan? Kysyi orava. Et sinä puski, sanoi kilpikonna. Sinä kahisutat lehtiä ihan liian paljon. Meidän pitää olla kärsivällisiä. Mutta kärsivällisyys ei ollut eläimille helppoa. Orava hyppeli levottomana ympärinsä. Jos teidän mielestä minä olen liian äänekäs, voisi lintu ehkä mennä. Hän nyt ainakin kulkee hiljaa, valitti orava. Koska vanha puu ei millään myöntänyt, että hänkin oli tosi utelias, oli tämä hänenkin mielestä hyvä ajatus. Lapset eivät kerta kaikkiaan jaksa odottaa, murisi hän. Selvä on, lintu saa mennä katsomaan. Innostuneena siitä, että vihdoinkin olisi jotain tekemistä, lintu lähti matkaan. Jäljelle jääneet eläimet olivat entistä hermostuneempia. Ilma aivan värisi jännityksestä. Eläköön, raikui yllättäen metsästä. Eläköön, se on tullut, se on tullut. Lintu kirmaili innostuneena puiden yllä. Siihen loppui hiljaisuus metsässä. Kaikki pulisivat innostuneesti keskenään. Miltä se näyttää? Onko sillä jo nimi? Voidaanko me mennä katsomaan sitä? Menkää, menkää, sanoi vanha puu. Toivottakaa hänelle onnea minunkin puolesta ja sanokaa, että odotan hänen vierailuaan tänne. Toivekkaina eläimet juoksivat ja hyppivät matkaan. Metsäkaurisäiti katsoi ylpeänä poikastaan. Myös saksan hirvi isä katseli hyvillään pientä kauriinvasaa. Yhtäkkiä hän höristi korviaan. Luulen, että saamme vieraita, hän sanoi. Voi kuinka ihana, suloinen, eläimet kuiskailivat ja supattelivat. Ihanin pieni kauriinvasa, joka on ikinä syntynyt taikametsään. Ihan kultainen, sanoi orava haltioissaan. Mikä sen nimi on, kysyi Milli Jänis. Emme ole vielä päättäneet, sanoi saksan hirvi. Emme ole vielä ehtineet miettiä nimeä. Mutta Puskihan juuri keksi sen, tokaisi äiti Kauris. Puski näytti hämmästyneeltä. Ai minä? Minäkö keksin nimen? Kysyi hän hämillään. Niin, nauroi äiti Kauris. Sinähän sanoit, että poikaseni on aivan kultainen. Kulti, siinä sopiva nimi tyttärelleni. Kulti, ihana nimi, Puski oli onnellinen. Hän oli löytänyt nimen kauriin vasalle. Sellainen kunnia myös velvoittaa. Puski vannoi aina ja joka paikassa vahtia Kultia, niin ettei hän koskaan jäisi yksin. Kulti oppi pian juoksemaan ja hyppimään. Puskista tuli hänen paras ystävänsä. Hän leikki ja peuhasi kaiket päivät Kultin kanssa. Puski näytti ystävälleen kaikkea, mitä metsässä on. Ylpeänä hän esitteli Kultin kaikille eläimille. Kaikki olivat iloisia, kun he kaksi tulivat vierailulle, ja kaikkien mielestä Kultti oli päivä päivältä suloisempi, koska hän oli aina ystävällinen ja hyvällä tuulella. Kun kaksi ystävää olivat peuhanneet tarpeeksi, he menivät vanhan puun luokse. He panivat maaten ja kuuntelivat vanhan puun kertomuksia. Koska puu oli elänyt metsässä kauan, jopa kauemmin kuin vanha kilpikonna, se saattoi kertoa ajasta, jolloin oli vielä villejä, karhuja ja puhveleita, ja jolloin ihminen harvoin eksyi tähän metsän kolkkaan. Tänään puu opetti Kultia varomaan ihmistä, sillä joka sunnuntai-iltapäivä he tulivat suurina laumoina ja häiritsivät eläinten rauhaa. Usein tulee myös metsästäjiä, jotka ampuvat kiväreillään eläimiä kuoliaksi, varoitti vanha puu. Koska Kulti ei ollut vielä nähnyt ihmistä, hän ei aivan uskonut vanhan puun kertomaa tarinaa. Mutta metsä saattoi olla vaarallinen ilman ihmisiäkin. Sen sai Kulti pian huomata. Niin kuin kaikkina muinakin päivinä, Puski ja Kulti leikkivät niityllä. Oli kesä ja kukkien värit loistivat.
Kulti seurasi mehiläisiä, miten ne keräsivät siitepölyä. Yksi mehiläinen oli hänen mielestään tavattoman söpö, ja Kulti yritti koko ajan tökkiä sitä kuonollaan. Mehiläisen mielestä se oli hauskaa, ja se leikki kiinniottoa Kultin kanssa. Varo, huusi Puski, mutta se oli jo myöhäistä. Kulti putosi lampeen. Hän heilutteli vimmatusti koipiaan. Ei vesi niin syvää ole, huusi Puski. Yletyt kyllä pohjaan. Ja aivan oikein, kun Kulti lopetti vetkuttamisen, hän huomasi, että hänen koipensa ylsivät maahan. Ketterästi hän hyppäsi pois lammesta. Puski oli tikahtua nauruun ja mehiläinenkin hihitti itsekseen. Älkää sinä naurako, te olisitte yhtä hyvin voineet pudota sinne. Minä en ainakaan, mehiläinen myhäili. Ja minä katson aina tarkkaan, minne minä loikin, totesi Puski vakuuttavasti. Kulti mökötti, mutta vain hetken. Oli aivan liian hieno päivä kiukutteluun. Illalla Kulti ja Puski juoksivat väsyneinä kotiin. Kultin äiti odotti aina heitä kahta aukion reunalla, mutta tänään siellä ei ollut ketään. Huolestuneina he katselivat ympärilleen. Merkillistä, sanoi Kulti. Missä äiti on? Kulti ja Puski etsivät ja etsivät, kunnes tuli pimeä. He kysyivät kaikilta eläimiltä, olivatko ne nähneet Kultin äitiä, mutta kukaan ei osannut auttaa. Väsyneinä ja murheellisena Kulti ja Puski kävivät nukkumaan. Seuraavana aamuna he alkoivat uudestaan etsimään. Monen tunnin turhan etsinnän jälkeen he asettuivat päät maahan painuneena niitylle makaamaan. Mikä teitä vaivaa? Kysyi ääni yllättäen. Voinko jotenkin auttaa? Se oli Milli, joka törmäsi heihin etsiessään ruokaa. Voi Milli, sanoi Kulti. Äiti on kadonnut, enkä kukaan ole nähnyt häntä. Olemme kysyneet kaikilta metsän eläimiltä. Eikä, sanoi Milli pelästyneenä. Paha juttu. Pelkäsin, että näin käy. Kulti ja Puski pomppasivat pystyyn. Tiedätkö jotain? Oletko nähnyt jotain? Toivottavasti olen väärässä, mutta pelkään pahoin, etten ole, sanoi Milli. Eilen loikin ympärinsä lasteni kanssa tuolla niityllä. Olin aika lähellä teidän aukiotanne. Yhtäkkiä tuli aivan pimeä, mutta ei se auringonlasku ollut, vaan valtava varjo ruohikolla. Milli sanoi ihan hiljaa. Se oli ihminen. Ihminen, huusi Kulti pelästyneenä. Oliko sillä kivääri? Tappoiko se äitini? En tiedä. Heti kun huomasimme ihmisen, juoksimme äkkiä pakoon, mutta en kuullut mitään laukauksia. Mitä sitten tapahtui? En tiedä, sanoi Milli murheellisena. Milli olisi halunnut lohduttaa Kultia, mutta ei tiennyt miten, joten hän loikki hitaasti pois. Mennään puun luokse. Se on niin kokenut, että varmaan tietää, mistä on kyse, ehdotti Puski. He juoksivat puun luokse ja kertoivat, mitä Milli oli kertonut. Voi ei, sanoi Puu. Ei hyvältä kuulosta. Kukaan ei ole koskaan palannut takaisin metsään, jos on ollut tekemisissä ihmisen kanssa. Sen jälkeen ei taikametsässä enää raikunut Kultin nauru. Surullisin silmin hän istui hiljaisena niityllään. Muut eläimet kaipasivat hänen nauruaan ja touhujaan, ja pikkuhiljaa nekin tulivat vain surullisimmiksi. Taikametsän valtasi hiljaisuus. Jopa linnut visertelivät viestinsä ihan hiljaa. Pian tuntui, ettei aurinkokaan enää paistanut niin kirkkaasti, koska metsä muuttui aina vain tummemmaksi. Eräänä päivänä eräs vanha karhu tuli metsään vaeltelemaan. Hän oli ihmeissään. Oliko tämä tosiaan se sama metsä, jossa hän lapsena oli ollut? Siihen aikaan siellä oli hauska ja iloinen ilmapiiri. Hän pysähtyi vanhan puun luokse.
Terve, vanhus, hän sanoi puulle. Mitä täällä on tapahtunut? Miksi kaikki ovat niin allapäin? Shh, sanoi puu, sillä karhu puhui aika lujaa, eikä siihen oltu enää totuttu taikametsässä. Karhu oli ihmeissään. Jollei saa edes ääneen puhua, niin silloin on asiat tosi huonosti. Kerro, mitä on käynyt. Kyllä kaikkeen on aina ratkaisu. Tässä tapauksessa ei ole, sanoi puu. Kuules, monta kuukautta sitten olimme kaikki iloisia ja onnellisia, mutta sitten tapahtui kauhea juttu. Ja vanha puu kertoi karhulle kultista ja hänen äitinsä katoamisesta. Jännittyneenä karhu kuunteli tarinaa. Onko joku, mistä kultin äidin tunnistaa, hän kysyi. Joo, kultin äidillä oli valkoinen läiskä oikeassa etujalassa. Aika erikoinen. Sitten olen nähnyt kultin äidin, väitti karhu. Oletko nähnyt hänet? Hän elää, huusi puu. Hän elää, huusi lintu, joka istui vanhan puun latvassa ja oli kuullut koko jutun. Lintu lensi ilmaan. Hän elää, huusi lintu, hän elää. Pelästyneet eläimet tulivat esiin. Kuulitteko, kun lintu sanoi, että hän elää? He kuiskailivat toisilleen, eivätkä uskaltaneet vielä puhua kovaan ääneen. Mutta kun monta eläintä kuiskailee, tulee siitä jo aikamoinen meteli ja hetkessä raikui koko taikametsä. Hän elää! Kultin äiti elää! Myös niityllä surullisena makaava kultikin kuuli sen. Hän elää! Epäuskoisesti hän katsoi ylös. Karhu sanoi nähneensä äitisi elossa, huusi lintu innostuneesti. Kulti hyppäsi pystyyn. Missä se karhu on? Vanhan puun luona, huusi lintu. Ja vihdoinkin pitkästä aikaa kulti juoksi taas pitkin askelin. Hetkinen, ei niin nopeasti, huskutti puski ja hyppeli perässä. Huusi kulti, kun hän saapui vanhan puun luo. Se on pitkä ja surullinen kertomus, sanoi karhu. Sillä aikaa myös muut eläimet olivat tulleet puun luokse. Kuunnelkaa, sanoi karhu. Kuten tiedätte, ihmiset tappavat meitä eläimiä. Pelästyneesti kaikki kiljahtivat, mutta ei aina. Monta kertaa ihmiset myös vangitsevat ja sulkevat meidät vankiloihin. Miksi ihmeessä, kysyi Milli. En ihan tarkalleen tiedä miksi, sanoi karhu. Joka tapauksessa he antavat meille pienen maatilkun ja rakentavat korkean terävän aidan sen ympärille, jonka yli ei pysty hyppäämään. Ja ihmiset kutsuvat sitä paikkaa eläintarhaksi. No miten niille vangituille eläimille sitten käy, hiiri piipitti. Sitten tapahtuu jotain merkillistä. Sinne tulee ihmisiä joka päivä katselemaan eläimiä aidan takaa. Eläimiä katsotaan koko ajan. Siellä ei ole mitään paikkaa, mihin ne pääsisivät piiloon ihmisten katseilta. Sehän on kauheata, sanoi ujo siili. Eikä siinä kaikki, kertoi karhu. Usein ihmisillä on mukanaan eväitä ja sitten he heittävät tyhjät tölkit ja pullot aidan toiselle puolelle. Ai sinne, missä eläimet ovat, kysyi puski. Aivan, sanoi karhu. Ja monta kertaa eläimet loukkaavat itsensä lasinsirpaleisiin ja peltitölkkeihin. Entä kultin äiti? Kultin äidin olen nimenomaan nähnyt tuollaisessa eläintarhassa. Onko hänkin loukannut itsensä? Säikähti kulti. En tiedä, en usko, mutta hän on sairas. Sairas, murahti vanha puu. Onko se vakavaa? On, koska ihmiset eivät tule eläintarhaan kävellen, vaan isoilla autoilla, jotka pitävät kovaa ääntä ja saastuttavat ilmaa. Ja niin eläimet joutuvat koko päivän hengittämään myrkyllistä ilmaa, ja kultin äitikin yskii koko ajan. Eikö hän pääse pois sieltä, kysyi puski. Karhu pudisti päätään. Kyyneleet valuivat pitkin kultin poskia ja jopa vanha puukin alkoi nyyhkyttää. Mutta eihän sellainen passaa, sanoi Milli. On varmasti joku keino, millä eläimet voi vapauttaa. Eihän kukaan ole vielä edes yrittänyt. Mutta etkö kuullut, mitä karhu sanoi? Aidan yli ei voi hypätä. Niin, niin. Mutta kuka sanoi, että vain aidan yli voi mennä? Ehkä pääsemme aidan ali. Aidan ali, huusivat eläimet. Siinä on ajatusta. Lähdetään matkaan, sanoi karhu. Ja eläimet lähtivät. Se oli raskas matka, joka kesti monta tuntia.
Vihdoinkin eläintarha oli näkyvissä. Kulti lähti juoksemaan. Seis, käski vanha karhu. Meidän pitää odottaa, että tulee pimeää ja ihmiset lähtevät kotiin. Ethän sinä halua itse jäädä kiinni. Eläimet piiloutuivat korkean aidan taakse. Vihdoinkin tuli hiljaista, kun viimeinen auto ajoi pois. Nyt mennään, kuiskasi karhu. Varovasti kaikki pujahtivat eläintarhaan. Heitä kohtasi surullinen näky. Väsyneet eläimet olivat vangittuina pienelle alueelle. Ne näyttivät kaikki sairailta. Äiti, huudahti Kulti ihan hiljaa. Ja kun äiti ei kuullut, huusi hän vähän kovemmin. Äiti! Hitaasti kaurisäiti käänsi päätään. Kulti, hän kuiskasi hiljaa. Kaikki olivat hiljaa ja liikuttuneita. Nilli havahtui ensimmäisenä. Minustakin on mukava nähdä teidät, sanoi hän niiskuttaen, mutta meidän pitää saada hommat hoidetuksi. Aiomme nimittäin vapauttaa teidät kaikki, totesi Puski ylpeänä, ja me olemme jo keksineet miten. Hetkessä olivat eläimet kadonneet. Mihin ne kaikki menivät, kysyi Kultin äiti. Etkö kuule, kysyi Kulti. Kaurisäiti kohotti päänsä niin, että hänkin kuuli sen. Joka puolella raavittiin, nakerrettiin ja jyrsittiin. Jänis, orava, hiiri ja kaikki eläimet, joilla oli terävät hampaat, jyrsivät aitaa samalla, kun myyrät kaivoivat syviä koloja aidan alle. Ne ahersivat monta tuntia tauotta. No niin, nyt varmaan jo riittää, totesi Milli viimein. Jos teette itsenne oikein pieniksi, mahdutte aidan alta. Epäuskoisina vangitut eläimet lähestyivät. Äkkiä nyt, pitäkää kiirettä. Kuka yrittää ensimmäisenä, kysyi karhu. Saatte nähdä kyllä se siitä. Kultin äiti teki itsensä niin pieneksi kuin pystyi, ja totta tosiaan, hän mahtui aidan alta. Eläimet riemuitsivat. Sanoi Milli. Voidaan juhlia myöhemmin. Nyt täytyy saada kaikki ulos täältä. Ja sillä aikaa, kun Kulti ja hänen äitinsä hellivät toisiaan, tulivat muutkin vangitut eläimet aidan alta. Nyt pitää lähteä täältä. Kohtaan valoisa ja ensimmäiset ihmiset tulevat, varoitti karhu. Ja aamuhämärissä erikoinen kulkue lähti kohti taikametsää. Niiden piti pysähtyä usein, sillä toiset eläimistä olivat haavoittuneita ja erittäin heikkoja, mutta kaikki selvisivät perille. He tulevat! Vanhan puun alla pidettiin isot juhlat ja vihdoinkin monien kuukausien jälkeen taikametsässä oli taas iloinen ja hilpeä tunnelma. Jopa auringonsäteetkin tanssivat iloisesti pensaiden ja puiden lehdillä.